Check it right. Bam vaan sinne kotikatsomoihin. Tänään retropelituokiossa keskitytään suomalaisten klassikopelien helmiin. Freeware-hömpötyksiä kuten Ryssän kauhu ja Rally Sport. Niitä on kaapit täynnä, ja jos ei kaapit, niin ainakin romput. Netistä vielä löytää harvoilta ja valituilta pelisivustoilta näitä vanhoja, mutta ei niin klassisia pelejä. Mistä on Suomi tunnettu ennen mitä lie Max Paynea? Se nähdään nyt. Suomalaista DOS-pelikulttuuria leimaavat pelit kuten Liero, Rally Sport. Netin syövereistä löytyy vaikka mitä. Jos tässä nyt nopealla vilkaisulla mennään Suomi-peleihin. Täältä muun muassa löytyy tämmösiä kuin Tribute to Rolling Boulder, A2 The Ultimate Sequel to Outs. Outs on tää klassinen. Action Point, Afraid of Space, Afrikan tähti. Nää on näitä. Suomalaiset pelikehittäjät on pitkälti tullut DOS-pelien kehityksestä. Muilla konsoleilla on tunnettu muun muassa 6 Nepalla oleva Uno Turhapuro muuttaa maalle. Mutta tämähän on jo sen verran vanha, että se on 6 Nepalla. DOS-pelikulttuuria sittenkin taas leimaa pelit just kuten Liero. Liero on hyvin klassinen esimerkki siitä. Joosa Riekkisen luoma Liero-räiskintäpeli, jota yleensä kutsuttiin Molets, eli Moles, klooniksi. Se on sivussa kuvattu räiskintää. Parasta siinä on kaksinpeli ihan selvästi. Joosa Riekkisen kovalevy tosin hajos ja sorsat eli koodit, millä se sen teki, sen mukana meni. Joten Liero jäi versioon 1.3, mutta Lieroahan on sen jälkeen sitten taas kehitetty muun muassa Open Lierox projektissa ja sitten Liero Extreme projektissa. Siinä on yksi klassikopeli, joka on jäänyt henkiin. No, muita klassikoita. Arena 5 on yksi parhaimpia gladiatoriapelejä, strategiapelejä, mitä on suomalainen peligenre saanut nähdä. Arena 5 on aika vanha, tullut ulos vuonna 2000, mutta edelleen sillä on kulttinsa, mikäs siinä.
Yksi ehkä vähemmän huomiota saanut peli on Block of Fighter. Mulla on se tuossa ruudulla nyt ja 2002 on tullut 3D hakkauspeli suurin piirtein. Areenassa taistelee Lego-ukot toisiaan vastaan ja päät ja torsot irtoilee ihan noin vaan, että hauskaa oli. Muistan, kun pyöräilymatkan jälkeen, uintimatkan jälkeen tulikin kotiin ja sitten kaverin kanssa vierekkäin istuttiin näppiksen ääressä ja hakattiin Block of Fighteria. Se oli hyvä. Mä diggasin. Muuta. Se taisi olla siinä sitten. Tää oli tämmönen testilähetys ja mä diggaan teitä. Hyvät katsojat, retroilkaa kunnolla.